Heipä hei videomaailman immeiset. Tässä te Tuomisen Krisse chillailee. Tää nyt on taas tällaista testailua vaan. Minun päällä on Gorilla Wearin hieno paita. Toivottavasti se kotikatsomoihinkin näkyy. Natural Voima ja Wellnessista. www.naturalvoima.fi saapi tällaisen paidan hyvin halvalla hankittua. Vielä halvemmalla lähtee, kun käyttää koodia Krisse. Sama koodi toimii myös kaupassa Ossijärven katu 3. 10% kaikesta normaalihintaista tuotteista. Halvaksi on tehty elämä. Niin. Ja samalla sitten kun shoppailet Gorillaa, niin hankkikaa vaikka Daburia ja Skippiä. Joo, Spotslapsia, hyviä tuotteita, ompi ne. Olen ihan niin kuin urheilijana tyytyväinen niihin. Ja penkki kulkee ja mave ja kyykky myös. Ilman niitä olisi hieman hiljaisempaa. Mutta kiitti vaan tuesta sponsseille ja tukekaa sponsoreita, niin se on aika ystävällistä. Jos fanitatte minua, niin fanittakaa tukijoita. Ah, erittäin hyvää Tammerfestin aikaa myöskin. Kiitos.